Vitonen radalla. Ja edelleen jatketaan käytännöntereilla ja nyt lähtee Demistan ja Puhakka Antiskotta. 108, Pukka, 109, Pam, 110, Viivi valmistautuu. Niin huukaa mä sanon. Moni tietysti ei se ole enää tähän, mitä puhutaan suuremmassa, mutta ei se reini niin kauan. Ei, sitten koittaa vielä Mutta mä olin pakannut kaikki valmiiksi. Mulla oli vaatekassi ja sitten oli semmoinen pieni kylmälakku, johon mä olin pilkkonut näitä. Ja se oli retotettu kiinni. Ja ajattelin, että jätin eteen sen lattialle. Ja ajattelin, että mä olisin kättiä tai kamppeet ja koirakin lähden. Mä tulin kotiin, niin se kylmäkassi oli auki ja se tyhjä rasia oli olohuoneen lattialla. Eikö? Ja se oli syönyt kaikki ja musta näytti, että se vatsakin oli ollut jumala. Se ei ollut ihan niin täynnä, mitä yleensä on.